Lämmä, annapas päällystakkisi. Minun päällystakkini. No sinä olet nuorempi virkamies. Jaha. Ja kääritään veistos siihen. No joo. Noin, huolellisesti. Ja pannaan laatikkoon, kunnes Sir Henry antaa tarkemmat ohjeet. Jaha, no niin, se on lounasaika. Minä taidan mennä mutustelemaan voileipiäni Thamesin rannalle. Ulkona on vielä melko koleaa, Mr. Lamb. Pankaa toki päällystakki yllenne. Joo, se on varmasti viisainta. Mildred, joo, missä se nyt taas olikaan? Niin, tietenkin, sehän on arkistolaatikossa. No niin, takkia on hyvä silloin tällöin pikkusen humpsauttaa. Herra Jumala! Lamb, sinä idiootti. Helkkari, hölmö ja poro peukalo. Sehän olet tuhonnut korvaamattoman kansallisaarteen. 100 000 puntaa ja museo odottaa sitä koko ajan ja sinä menet särkemään sen. Arvaappas, hiljailen, arvaappas mitä nyt Sir Henry sanoo. Voisikohan sen liimata kokoon?